No, mä aloitin soittamisen silloin, kun mä olin 11 ja nyt mä oon 13. Ja mä menin bändiin noin 2 kuukautta sen jälkeen, kun mä olin aloittanut basson soiton. No, mä valitsin basson sen takia soittimeksi, koska iskä aina soitti sitä ja iskä oli kaikissa bändeissä ja mäkin halusin soittaa sitten bassoa sen takia. No, mä tykkään soittaa bändissä sen takia, koska ryhmässä soittaminen on kivaa ja mulla on mun bändissä tosi monta semmoista kaveria, kenen kanssa mä tykkään soitella ja ne on ennenkin ollut mun semmosia hyviä ystäviä. No mä kuuntelen yleensä esimerkiksi Nirvanaa, Green Daytä, Ramonesia. Mä tykkään kaikesta semmoisesta niinku rockista ja punkista. No se on aika semmoista jännittävää aina aluksi, mutta sitten kun ollaan soitettu joku pari biisiä ja pääsee kunnolla siihen niinku grooveen ja keikkatunnelmaan, niin sit se on oikeasti tosi hauskaa. No esimerkiksi nuorten keskuksiin oon päässyt soittamaan pari kertaa, kouluihin on tullut mentyä soittelemaan ja toreilla. Joo, mä oon tosiaan soittanut myös Ruotsissa, Granforsissa, Nordics Music Festivaaleissa. No, mulla on aina ollut semmonen juttu, että mä haluaisin alkaa taustalaulamaan myös, joten soittaminen samalla kun laulaa jotakin, niin se olisi kyllä semmonen ihan todella kiva juttu opetella. No mä haluaisin soittaa semmosessa niinku paikassa, että ois semmonen ilta, että ois tosi pimeetä, koska pimeässä soittaminen on kivaa, koska sit kaikki se valoshow ja kaikki näkyy sitten vielä nätimmin kuin päivällä. No mä tykkäisin olla semmosessa poppoossa, joka olisi niinku tunnettu, mut ei semmonen niinku liian kuuluisa, koska mä en tykkää semmoista liikaa kuuluudesta. Mutta kuitenkin semmoinen tunnettu. Ja mä haluaisin, että vaikka soitettaisiin sellaista niinku just rock-tyyppistä musiikkia.